mitä oikeastaan varjasto on jäänyt päällimmäisen mieleen, niin se luomaprosessin hallinta, eli aikatauluissa pysyminen, kritiikin vastaanottaminen, kritiikin antaminen, kaikki se mitä luomaprosessiin liittyy, ja se on tosi tärkeä työelämässä. Ja sitten tietenkin ammattitaito itsessään. Eli mun ura on ollut vielä tosi aika lyhyt, eli 2013 valmistuin, 2011-2012 mä aloin tekemään freelancerina töitä koulun ohella, ja sitten 2013 mulla oli aika paljon kiinnostusta digi- ja mainostoimistoilta, joten mä sitten ryhdyin ihan täyspäiväisesti freelanceriksi. Ja 2014 mä lähdin mukaan tämmöiseen softaprojektiin, jossa mä oon yksi perustajajäsenistä, jossa mä tapasin myös mun nykyisen yhtiökumppanin, jonka kanssa lähdettiin sitten 2015 viemään tämmöistä design studioa eteenpäin. Eli täällä me ollaan nytkin tää toimistossa ja tehdään isoille ja pienemmille yrityksille duunia, autetaan niitä digimarkkinoinnissa ja nettisivuissa ynnä muussa sellaisessa. Tärkein on motivaatio, eli pitää oikeasti haluta opiskella tätä alaa. Eikä se näkyy siinä tekemisessä selkeästi myös, jos opiskelijalla on motivaatio. Totta kai erilaisia taitoja on hyvä olla, mutta monia asioita sitten oppii jos on vaan hyvä motivaatio. Painoalueet on lähtenyt töitä pois jonkun verran. Painomäärät on pienentynyt, mutta sitten toisaalta siellä toisessa päässä digitaalista hommaa on tullut lisää. Pitää tehdä suunnitella ilmeitä tablettijulkaisuja varten, älypuhelimia, eri laitteita, ja digitaalinen animaatio, 3D-suunnittelu, tullut paljon uutta.